Can't hurt to look. Whatever. Uittaja. Niin, me ollaan vähän reippaammalla tuulella, kun tää porukka täällä yleisesti tuntuu oleva. Mhm. Me ollaan niinku sunnuntaikävelyllä täällä. Ihan kirjaimellisesti sunnuntaikävelyllä. Mhm. Mutta muut on ihan kuolemaa tekemässä. Everybody loves Raymond. Niin jo, täällä oli tommonen... Hei, siis ensimmäinen tehtävä on, että auttakaa meitä hiljentämään nää. Hyvä homma. Sumppasenhan itses tänne. Hetki on kyllä aika taitava. Oi paska, täällä on joku mörri takana. Tukki! Level 17. Mitä vittu? No niin, mulla on kyllä aika paljon forceekin tässä asseessa. Paljon mulla on forcea tässä asseessa? 176. Miten se pitäis kaataa? Ketä on sullakin sen verran? Mitä tossa tietokoneen näytöllä on? Otit sä ton toxic modin? Otin. Mä en tiedä, siinä on joku kuva ruohosta, niinkö? Joo. Ei vaan siinä tuota dialogia ihmettä, että mikä siinä on. En tiedä. Varmaan joku inside vitsi taas. Niin, mä sain tosta joku kirkon kellon. Thank god. Sehän oli hankalaa. Niin. Inventory pool. Ostatko nunna puukkoja, mulla olisi? Siinä on semmonen. Ostaaks kukaan tällä shittiin? Kiitos, 2 000 XP. Excuse me, she has diabetes. Joo, mä otan näitä sivutehtäviä, mitä täällä on. Joo, vaive. Moi. Joo, kaikki otetaan, en mä edes kuuntele. Tästä tehtävästä saisi jonkun heavy-pistoolin. No semmosia. Last chance on the wall. Tai... Hei, tälle voi myy sitti. Nää onkin ostoja. Ei vieläkään mitään pistolipanoksia. Niin, nyt mulla on kaikki slotit käytettävissä. Joo, se on aika näppärä. Ja mä haluun noita muuta. No niin, nyt on taas 5 tilaa inventaariossa. 5 bottles of alcohol. Monta, onks sulla alkoholia mukana? 4. Ei tässä pysty sä heittämään mulle pari. Pystyn kaikki. No, sekin passaa. Pikkasen piilopulloja taskussa mulla. No. 2. Ei kun niin, mä annan ne. 5. Mä niinku tälle voi antaa talteen, niin just. Mäpäs jätän tälle storage. Milläs levelillä sä oot? 15. No mä jätän tän Spiteful Nailhammerin vielä varastoon. Joo. Kiitos. Ota sitä rahaa. Cash. Sain muuten hyvästi XP:kin siitä. Joo, kiitos. Mä arvelinkin. Katsotaan paljon mä oon. Viimeksi sä sait jonkun 10 000 enemmän, mutta nyt ei tää ole ihan sama. Mä oon saanut 20 000, niin saat 4 000 tältä sessiolta, että ihan... Jep. No, mennään tekemään noita sivutehtäviä, niin... Saat lisää XP:ä. Ei, kun saat murhata kaikki noin. Hetkinen. Drowned Hope. Katohan. Fast traveleita on nyt 4 paikkaa. Joo, halutaanko me tehdä noita sivutehtäviä vai
tehdään vaikka sivutehtäviä. Mikäs oli se yksi, mistä sais pyssykin? Heavy pistol, tää in cold blood. Joo. Siinähän se on listattu. Mielestä saa metrin päähän. Oho, heti meinas mennä väärään suuntaan. Taittavaa. Sä käyt kuulin normaaleja polkuja. Mua pelottaa portaat. Ah. No voi paska. Ripetää huutelua. Hop. Tyhjä. Harmillista. Siellä on muutama tyyppi. Tai on vähän tunnelmallisempi tämä kaupunki. Ei oo enää semmonen happy happy sunshine. Katoha! Toi on sulle. Required level 18. No ei oo ihan hetkeen tarvetta. Base force on 230. Nehas, mitäs ukkoja työ on? Miks tolla yhdellä kypärä? Ui. No. Ah, sillä oli rahaa aika hyvin. Tää on hyvä, kun meitsi vaan tässä niinku sun avuks potkii näitä sillä aikaa vaan. Muutos oli niin hirveässä läjässä porukkaa, ettei tohon enää pystynyt tekemään päästä. Piti tehdä vanhaa aikana, et vaan lyö kaikkia. Niin. Jossakin on mörrikki. Voinpa ottaakin sinäkin vaikka näkkiu. Ah, ei mennä. How do you like my... Ei sen puoleen. Mitä sulla oli 16 000 expaa enemmän? Niin. No ei mun tarvi tappaa kuin jotain parisataa tyyppiä, niin mä oon tota... Niin. Melkein. Niin. Täällä on parista saa sitä. Ai! Toinenkin jätkä. Se kuoli mun pot. Niin toikin. Vähemmän yllättävästi. Mikös täältäkin? No ei tietenkään pääse. Hop. Missä huutaavat? Täälläkö työ huutaa? Ah, ne on jossakin tuolla eessä päin. Katolleko sä kipuot? Joo, mä ajattelin käydä täällä. Miks tuossa on tommonen kiiltävä torpi? Recording. En tiiä. Miks nää kiiltää? Se on aina joku... Oranssi baseball-bätti. Eiks tois aika hyvä? 220 ja 275. No vaihan se mulla taas. Pitää ruveta ottaa aseita siihen malliin, että yhden heittää aina pois. Ai niin joo, kyllähän meidänkin voi niitä mättää. Kyllä se mulle mahtuu. Niin, nyt tää osaa näyttää tuota fucking reittiä sitten. No, onhan se tuolla kauempana näkyy tuon 230 metrin päässä.
pitää mennä. Jossakin välissä näille kaiuttimille pitää varmaan tehdä jotta. Näin vois olettaa. Onks täällä jotain kivaa sälää? Ei näy. Pitäisikö meidän mennä alas? Joku ottaa sähköstä damagea tuolla. Näköjään. Oh well, kai se on mennävä. Ei auta. Ai niin, otas litikkaat. Meinasit siihen hypätä vai? En itse asiassa. Hup! Viittikö se hiilaa mut? Miten? Paina eetä kohdalla. Eetä? Jaa. Ei se potkii eestä. Sitten F-ää. Mut A! Tiedätkö se mikä siinä on? Pitää olla niitä medkittejä. Justiinsa se. Paska. No mulla on niitä 4. Mulla on 0. Niin, pitää ne vähän... Viskahan pari mulla. Jakoa. Ai hitto. Aika hyvä puukkuus tossa. Niin viskahan pari. Op. Mä viskasin tosissaan. Viskasit se yhden vai kaksi? Kaksi. Vittu mihin se leessä toi? Tippuuko se alas? Missä se on? Ei mulla kyllä yks. Täällä yllään. Oi! Perkele. Tuossa. No niin. Nyt voin hiilata. Näitkö? What? No, paska. Näit sä tän? Tää tippu tosta perkkule. Niin se on kun mä heitin yhden rintakehään tän puukon. Moi! Hyvän näköistä kun on puukorin. Se on mun puukkosi. Hyvä, heitin puukon rinta ja sitten otin sen ja... Oh. Hei, tuppas tänne, tuu tänne! Varo, räjähtää! Okei, siitä tuli hiljaa. Mulla loppuu kohta heitä. Missäs mun on? Yks. Tää on yllättävän hauska heitä näitä aseita itseasiassa. Joo, toi on mun ton. Toi. Onks mä saanut kaikki? Ei, tässä on vielä tää yksi. Wow! Hei! Joo, ehkä mun kannattaa arvata käyttää tätä matchettia enemmän. Mä saan paljon enemmän expaa tän kanssa. Onks täällä sakkia muuten, vai tulee? Mitä mä olin tekemässä? Niin joo, mun piti kattoo inventaariosta. Tiring diving. Tää on oikeesti joku... Mä saan loputtomasti XP:tä. Aika hyvä diving. Onko? Mä just heitin sen vittuun. No ihan okohan tuoli. Mä en edes katsoin sitä speksejä, mä olin vahingossa ottanut sen jostain.